Mukavaa iltapäivää kaikille myös minun puolestani. Eli mun nimi on Taru Herranen ja se miksi mä olen tässä nyt niin johtuu varmaan siitä, että olen Tampereen kaupungin lähisuhdeväkivaltatyön kuntayhteyshenkilö. Ja tuossa mun normaalissa arkityössäni mä työskentelen johtavana sosiaalityöntekijänä Tampereen kaupungilla ja mä oon tehnyt hyvin monen näköistä siellä. Mä oon tehnyt lastensuojelua aikanaan ja sosiaalipäivystyksessä töitä ja mä oon ollut sosiaalilautakunnan edustaja nuorten rikosasioissa ja viimeisen 10 vuotta niin mä oon pyörittänyt kaiken muun ohessa myös rikossovittelua. Mutta tällä hetkellä mä en tee ollenkaan sitä työtä. Ja sikäli mä sanoinkin, että tämä on vähän hassua, että mä oon tässä, mutta ihan tällä hetkellä niin mä johdan turvapaikanhakijoiden hätämajoitustoimintaa Tampereen seudulla. Ja mulla on siellä semmoinen 70 työntekijän organisaatio ja noin 1000 turvapaikanhakijaa siellä meidän tontilla. Ja se on ollut aika hektistä hommaa ja nyt on, täytyy sanoa, että toi lähisuhdeväkivaltatyö jäi hetkeksi vähän sivuun, mutta sitten yllättäen siitäkin asiakaskunnasta alkoi tämä teema tulla esiin ja ei tämä ole ollenkaan vierasta missään työkentässä. Että sikäli. Että tämmöistä tällä kertaa, mutta mä tulin puhun enemmän tavoitteista, suunnitelmista ja ratkaisuista, eikä niinkään ongelmista. Mä pääsen tälle. Eli mä tulin kertoa vähän siitä, että mitä me ollaan suunniteltu Tampereella nyt, sen jälkeen kun sosiaalihuoltolaki astui voimaan ja me ruvettiin miettimään, että meillä on varmaan nyt kyllä tärkeä paikka vähän miettiä uusiksi sitä, että mitä meillä tehdään ja vähän tavoitteita siihen, mitä meillä tehtäisiin jatkossa. Ja me lähdettiin kehittämään tämmöistä väkivaltatyön toimintamallia. Toki meillä on ollut pitkään Tampereella erilaista väkivaltatyötä ja hyvää yhteistyötä ja pitkät perinteet esimerkiksi turvakotitoiminnassa ja yhteistyössä, mutta me lähdettiin kuitenkin katsoa vielä vähän uusiksi tätä, että mitä meillä kannattaisi tehdä. Ja taustallahan oli tämä, mitä tässä nyt on tullut esiinkin sosiaalihuoltolain 11 pykälä ja sitten nämä kunnalle asetetut velvoitteet näistä väkivallan ehkäisytyöstä ja mitä meillä pitäisi kunnissa olla. Ja siltä pohjalta lähdettiin sitten vähän rakentamaan semmoista uudenlaista toimintamallia vähän uudenlaisella ajatuksella. Tässä on nyt tämmöinen epäselvä kaavio, joka ei varmasti näy yhtään mihinkään, mutta tässä on ideana se, että me lähdettiin ajattelemaan se sillä lailla laajasti, että väkivaltaan puuttuminen on paljon laajempi asia kuin että se olisi vain sosiaalityöntekijöiden asia tai terveydenhuollon asia tai sosiaali- ja terveydenhuollon työntekijöiden asia tai se olisi vain tietyn tyyppisten palvelujen asia, vaan me ajateltiin se niin, että itse asiassa esimerkiksi kunnassa, ja eikä vain kunnassa, vaan myös viranomaispalvelujen ulkopuolella kolmannen sektorin palveluissa, ja lähestulkoon kaikilla on jonkinlaatuinen velvollisuus puuttua väkivaltaan. Ja sitten lähdettiin miettimään, että miten sitten voitaisiin rakentaa semmoinen joku polku tai toimintamalli, että kaikilla olisi jonkinlaatuinen käsitys siitä, että jos mä tunnistan, huomaan, niin mitä mä teen, niin kuin se tuli tuossa jo esiin, että se ei riitä, että havaitaan ja tunnistetaan, vaan sitten pitäisi niin kuin miettiä, että mitä me sen jälkeen tehdään. Ja lähdettiin ajattelemaan niin, että sitä havaintoa ja tunnistamista voitaisiin tehdä hyvin monessakin palvelussa ja toiminnassa, ja sen jälkeen sitten lähdetään ottaan puheeksi ja lähdetään sitten ohjaamaan asiakkaita eteenpäin hiukan riippuen siitä, että onko kyseessä tekijä, kokija vai näkijä, ja onko kyseessä lapsi, aikuinen ja niin edelleen, ja lähti hahmottelemaan sitten erilaisia polkuja ja toimintamalleja. Ja puhun tämmöisestä väkivaltatyön työparista, mutta sitten me itse asiassa jo laajennettiin vähän siitäkin ja yhdisteltiin tähän vähän verkostotyötä ja yhtä sun toista. Ja sitten tosiaan siinä ajateltiin myös, nyt ei hyppää kyllä enää tuohon seuraavaan, prosenttia, niin se hyppää. Joo, eli sitten myöskin nähtiin siinä kokonaiskuvassa näiden tunnistajien, puheeksiottajien ja toimijoiden lisäksi myös ne kaikki palvelut, mihin me sitten eri toimijat taas voisi lähettää eteenpäin. Ja lähdettiin vähän miettimään sitä, että siellä on sellaisia palveluja, joissa tehdään sitä väkivaltatyötä niin kuin osana omaa työtä. Ja se on niin kuin luonteva osa sitä, kuten sosiaalityössä, lastensuojelun palveluissa, mielenterveyspalveluissa. Ja sitten siellä on palveluja, joista täytyy nopeasti löytää joku osoite, joku mihin laitetaan eteenpäin. Ja tässä on nyt sitten jotain sellaisia tavoitteita, mitä me mietittiin sille meidän työskentelylle. Eli ensinnäkin se, että se olisi todella systemaattisempaa ja paljon nykyistä laajempaa se tunnistaminen ja puuttuminen ja puheeksi ottaminen.
Ja tietenkin sitten, kun saadaan toimintamallit toimiin ja systeemit pyörimään, niin sitten tavoitteena tietenkin on se lähisuhde väkivallan vähentyminen. Ja tämä palvelujärjestelmän kehittäminen, että me on tunnistettu kyllä Tampereen kaupungilla tämä perinteinen rakenne, että siellä on monet väkivaltatyön toimintamallit ja palvelut rakentuu kolmannen sektorin palveluiden varaan ja Rahiksen rahalle. Ja se on haavoittuvaa ja se on, siinä on, no meillä on ollut se onni, että monet palvelut on siltä huolimatta jatkunut pitkään. Että siellä on vakiintuneita toimintamalleja ja palveluita väkivaltatyön puolella, mutta silti siinä on kuitenkin aina se riski, että miten ne palvelut jatkuu ja on saatavilla ja onko niitä riittävästi. Ja sitten, että se palvelujärjestelmä olisi sillä selkeä, että se olisi niin kuin, että työntekijällä olisi mahdollisuus hallita se ja tavoittaa ja ymmärtää ja löytää sieltä soveltuvia palveluita asiakkaille. Ja kaikkein suurin tavoite olisi se, että se asiakas osuisi oikeaan palveluun. Et nyt tällä hetkellä se on ollut vähän semmoinen flipperi, että kun se asiakas osuu yhteen palveluun, niin se ponnahtaa toiseen ja se poukkoilee siellä silleen niin kuin flipperissä ja sitten se on vähän sattuman varasta, että löytyykö se ihan oikea ja sopivan palvelun, missä sen asiakkaan pitäisi olla. Ja toki sitten se, että me saataisiin koulutettua työntekijöitä ja saataisiin lisää tietoa lähisuhdeväkivallassa ja ilmiönä, että ilmiön laajuudesta ja että dokumentoidaan nykyistä enemmän sitä tietoa ja sitä asiakkaiden määrää ja laatua ja niin edelleen. Ja sitten tosiaan tämä, että pystyttäisiin huomioimaan erilaisten asiakasryhmien tarpeet ja muuta, niin nämähän on ihan valtavan isoja tavoitteita. Ja mä en ole todellakaan varma, että nämä ihan kauhean nopealla aikataululla on kaikki saavutettavissa, mutta näistä on, tämä on mun mielestä hirveän hyvä, että me ollaan nämä nyt kirjattu näkyviin, että tämmöiset meillä on. No niin. Ja. No sitten käyttönä tai tavallaan nämä keinot, että miten me nyt sitten edetään, niin että linjataan ja päätetään siitä, että Tampereen kaupungin hyvinvointipalveluissa otetaan tämmöinen väkivaltatyön toimintamalli käyttöön, lähdetään kouluttamaan työntekijöitä. Ja yhtenä sitten tämmöisenä käytännön keinona on nyt Tampereella tuo ankkurityöskentelyn käynnistäminen. Eli Tampereellahan ei ole ankkuritoimintaa ollut. Mä en tiedä, varmaan suurimmalle osalle ankkuritoimintaa on ihan tuttua ja tiedätte, mistä on kyse. Eli meillä lähdetään, mulla on tuossa siitä erikseen vähän tietoa vielä tuosta ankkurista, mutta lähdetään toteuttamaan ankkurityöskentelyä semmoisena laajana versiona yhteistyössä poliisin kanssa niin, että se tulee sosiaalipäivystyksen yhteyteen. Meillähän sosiaalipäivystys on Tampereella poliisilaitoksella 24/7, eli koko ajan ympäri vuorokauden auki palvelee tamperelaisten lisäksi käytännössä koko Pirkanmaata iltaisin ja viikonloppuisin, eli tekee hyvin laajaa työtä. Niin siinä tavallaan sitä perinteistä ankkuritiimiä vahvistetaan väkivaltatyön työntekijöillä, eli sinne tulee tämmöinen väkivaltatyön työpari, joka keskittyy tähän perhe- ja lähisuuden väkivaltaan, ja mä tiedän, että edes Tampereen kaupungille se ei ole riittävä resurssointi, mutta sillä on hyvä päästä alkuun, ja sitten toivon mukaan me pystytään vahvistamaan lisää sitä, kun saadaan näyttöä siitä, että sille oikeasti on käyttöä ja tarvetta. Ja pyritään siihen asiakkaiden järjestelmällisempään ohjaamiseen, ja sitten kytketään tähän toimintamallin käyttöönottoon myöskin arviointia ja sitten tiivistä verkostotyöskentelyä. Joo. Ja se, mistä mä olen erityisen tavallaan ylpeä Tampereella, verkostotyöskentely. Eli meillä on erilaisia näitä verkostoja ja siellä on hyvin pitkään toiminut tämä lasten kaltoinkohtelun puuttumisen seurantaryhmä. Älkää kysykö, kuka tämän nimen on keksinyt. Mutta eli lasten kaltoinkohteluun puututaan siis moniammatillisella verkostotyöskentelyllä, yhteistyöllä, ja tämä seurantaryhmä ylläpitää muun muassa kattavaa käsikirjaa, joka löytyy ihan sähköisessä muodossa ja on ymmärtääkseni ihan muidenkin kuin tamperelaisten käytettävissä. Ja verkosto järjestää koulutuksia. Sitten meillä on ollut pormestarin nimeämä lähisuhde- ja perheväkivallan ehkäisyseurantaryhmä, joka ei nyt viime aikoina ole varsinaisesti kokoontunut eikä työskennellyt sen takia, että enemmänkin käytännössä on toiminut tämä väkivaltatyön verkosto. Ja tämä väkivaltatyön verkosto on semmoinen avoin työntekijäverkosto, joka lähtee siitä ajatuksesta, että väkivaltatyötä tekevät Tampereella, käytännössä nyt varmaan Tampereella tai Tampereen alueella väkivaltatyötä tekevät työntekijät voivat osallistua verkoston toimintaan. Ja käytännössä tämä meidän verkosto järjestää aika paljon koulutuksia. Meillä on ollut tämmöisiä
tunnistaa lähisuhdeväkivalta, ota väkivalta puheeksi, koulutuksia, erilaisia aiheita, teemoja, aika isoja yleisöluentoja. Meillä on vuosittain useampi 100 ihmistä koulutettu tämmöisillä koulutuskokonaisuuksilla. Nämä toistuu samansisältöisinä säännöllisesti. Tämä verkosto tiedottaa, verkostolla on internetsivut, julkaisee esitettä. Ja sitten verkosto toimii työntekijöiden vertaistukena ja edesauttaa sitä, että väkivaltatyötä tekevät työntekijät tietää, mitä muita toimijoita alueella on ja kelle voi ohjata ja mitä kukin tekee ja mitä missäkin tehdään ja mitä kellekäkin kuuluu ja niin edelleen. Ja tässäkin salissa on parikin henkilöä, jotka kuuluu meidän verkostoon. Heilutelkaa, sieltä löytyy. Joo. Eli tämä on mun mielestä toiminut sillä lailla hirveän hyvin, että meidän verkostolla ei ole mitään virallista mandaattia edelleenkään, eikä sillä ole minkäänlaisia resursseja. Eli se toimii niiden toimijoiden resursseilla, jotka siinä on mukana. Ja nyt sitten tässä toimintamallissa on ajateltu, että tämä verkosto kytkettäisiin sitten tähän väkivaltatyön toimintamalliin ja työskentelyyn. Mutta edelleen tätä verkostotyöskentelyä jatketaan ja verkosto toimii niin kuin siinä toimintamallin tukena ja apuna ja nimenomaan esimerkiksi näissä koulutusten järjestämisissä. Noita esitteitä on julkaistu käytännössä niin, että kaupungin eri yksiköt on niitä sitten omista budjeteista aina vuorotellen vähän painattanut ja sitten on saatu niitä jakaa. Mutta tämä verkostotyöskentely on ollut aika tehokasta ja siinä se on toiminut yllättävän hyvin, vaikka siinä verkostolla ei ole esimerkiksi mitään nimettyä puheenjohtajaa eikä sihteeriä. Et siinä aina sovitaan sitten tapauskohtaisesti, kuka milloinkakin pitää vähän pöytäkirjaa ja tiedottaa ja kuka mitäkin tekee, mutta suosittelen lämpimästi. Sitten vielä pari sanaa tuosta Ankkurista tosiaan, että meille parhaillaan perustetaan tätä Ankkurityöryhmää ja siinä on ajatuksena tietysti se, että kuten perinteisestikin Ankkurityössä, niin kohteena on alaikäiset rikoksentekijät, mutta meillä vahvasti myös lähisuhde- ja perheväkivalta ja sitten meillä painotetaan myös ikäihmisten kaltoinkohteluun liittyviä asioita, että meillä nähtiin vahvasti yhtenä asiakasryhmänä myös ikäihmiset ja tosiaan sitten tässä on myös ajatuksena ollut se, että tämä Ankkuri työskentelyn yhteydessä tehtävässä väkivaltatyössä arvioidaan nyt sitten sitä, että mitkä mahdollisuudet meillä ottaa sitten käyttöön Tampereella myös MARAK siinä sitten sen työskentelyn ohessa, että mä oon toiveikas, että sieltä päästään sitten siihen lopputulemaan, että jossain kohtaa tämän pitkän viivytystaistelun jälkeen meillä olisi sitten MARAK-työskentelyäkin Tampereella. Että tämmöisiä ajatuksia ja suunnitelmia meillä on ja tosiaan tällä hetkellä Tampereella on aika paljon erilaisia väkivaltatyön toimijoita ja työtä ja jos turvakotityöskentelyä nyt vielä pari sanaa mietin tässä yhteistyötä turvakodin kanssa, niin sillä on tosiaan pitkät perinteet ja mäkin kyselin sitten meillä lähinnä lastensuojelun ja lapsiperheiden sosiaalipalveluiden työntekijöiltä, että onko jotain ajatuksia, onko kokemuksia, onko jotain muutoksia ja vastaus oli tämä, että ei oikeastaan mitään muutoksia, mutta se, mitä kommenttia ja palautetta sieltä on tullut, niin no yksi tietysti on se, että Tampereellekin tai oikeastaan Pirkanmaalle ja sille alueelle, niin se 7-paikkainen turvakotihan on aivan liian vähän. Et siis varsinkin kun se asiakasmäärä vaihtelee ja siellä on niitä piikkejä ja sitten ne jotkut joulunpyhien jälkeiset päivät ja semmoiset hetket, kun siellä on todella paljon asiakkaita, niin se 7 ei niin kuin riitä. Ja sitten meillähän jo aikaisemmin tuli haasteena eteen tämä lapsettomat väkivallan uhrit, jotka tarvitsee turvakotipalvelu ja tämä tuli vastaan jo tuossa aikaisemmin sen takia, että Tampereella oli aikaisemmin naisten suojakoti, joka oli suunnattu palveluna näille lapsettomille ja sitten Tampereen kaupungilla tehtiin semmoinen periaatepäätös tai linjaus tai varmaankin tämmöinen taloudellisista perusteista, että naisten suojakodin palveluja ei enää osteta, jolloin meillä ei ollut enää sitä paikkaa, mihin me lähetetään niitä lapsettomia. Paitsi nyt meillä on sitten tietysti tämä mahdollisuus, että turvakodille, paitsi että sitten juuri tämä arjen ankeus, että se ei välttämättä aina sitten toimi. Ja sitten se, että se turvakoti oli rakennettu lapsiperheiden niin kuin
tarpeisiin ja se, että miten pystytään vastaamaan sitten aikuisten, yksinäisten ja lapsettomien henkilöiden tarpeisiin ja oman lukunsa. Ja sitten tietenkin se tosi seikka, että Tampere ei varmaan kaupunkina ole mikään poikkeus siinä, että lastensuojelupalvelut on tosi ruuhkaiset ja töitä on ihan hirveästi ja valtava kiire ja se realiteetti, että ei pystytä niihin tarpeisiin vastaamaan ollenkaan siinä aikataulussa, kun ne asiakkaiden tarpeet on ja voi olla todella niitä tilanteita, että ei ole tarjota niitä palveluja asiakkaalle siinä vaiheessa, kun se turvakotiasuminen esimerkiksi on päättymässä tai ne venyy ne asiat. Ja se on kyllä tiedossa ja on semmoinen resurssikysymys, mutta tärkeä edelleen siitä puhua ääneen myös, että mitä se arki on. Tuossa on lisätietoa, eli siis Tampereen kaupungin nettisivuilla www.tampere.fi kautta lähisuhde väkivalta löytyy aika hyvin tietoa siitä, että mitä meillä nyt on. Ja siellä on myös tuosta meidän verkostosta ja toi kuva tuossa on meidän väkivaltatyön esitteen kannesta. Eli siinä esitteessä, mitä me jaetaan, niin siinä on alueellisia ja myös valtakunnallisia väkivaltatyön palveluja ja niiden yhteystietoja esitelty, jotta asiakkaat sitten löytää toivon mukaan myös itse niitä palveluja, mitä he tarvitsevat. Tässä varmaan lyhykäisyydessä on se, mitä mä tulin nyt tänään puhumaan.